Sitten lähdetään katsoa tekniikkaa syvällisemmin. Ja aloitetaan ihan suoraan ulkopuolelta. Eli kaikki ikkunat on käyty nyt läpi. Eli avattu ikkuna ja katsottu, että saranassa on nyt sitten uudet ruostumattomat, haponkestävät ruuvit noissa saranoissa. Ja esimerkiksi takaikkunassa meillä muistaakseni oli 3 vai 4 ruuvia jopa ruostunut poikki yhdestä laidasta. Eli voi kuvitella, kun sen ikkunan avaa, mitä tapahtuu. Se saattaa notkahtaa aika pahasti. Myöskin kaikki ikkunan saranoiden ulkopuolet on käyty läpi ja vedetty kirkas, läpinäkyvä vurtin liima niihin. Ulkopuolellahan ei oikeastaan muuta muutoksia ole tehty kuin että tänne on vedetty myös kirkas läpinäkyvä vurtin liima, koska nämä heiluu ja tämä maksaa 100 muistaakseni toi muovipala. Takaumpiohan meillä ei lähtenyt irti, vaan se kierreosuus lähti pyörimään mukana, joten sinne laitettiin siipimutteri sitten alakautta. Korvattiin se ja nämä ruuvit on vaihdettu myöskin haponkestävään ja siellä on tervaspreitä välissä, joten se ei enää ruostu kiinni. Ja hoppissahan on takaumpiot ainakin on silleen, että ne on aika paljaat ne liittimet siellä, joten kannattaa suositella vahvasti, että putsaatte, jos hankitte hoppin tai teillä on hoppi. Käyttäkää umpiot irti, laittakaa tervaspreitä, putsatkaa nämä pultit, käyttäkää siihen tervaspreitä, kuivavoiteluainetta, jotakin rasvaa, mikä pysyy siellä, estää kosteutta, estää ruostumista. Ja sitten putsatkaa ne liittimet. Mä jätän tähän kuvan, jos mulla nyt on kuva näistä takaumpioiden liittimistä, mutta hoppin omistajat tietää kyllä, että se on ihan paljas liitin siellä ja osa liittimistä on messinkiä. Niin sähkövaseliini auttaa siellä aika hyvin. Ulkopuolelta hoppissahan tässähän on alun perin semmoinen vedettävä 10-20 litran joku säiliö, missä on pyörät ja kaikkea muuta hauskaa. Meillä on 30 litran kiinteä tankki asennettu tänne. Täyttäminen on ehkä vähän vaiheessa vielä. Meillä on suppilo siihen, mutta siihen tulee letkun pätkä. Se voidaan katsoa tuolla sisältä sitten uudestaan, mutta sinne menee hoppin alkuperäinen anturi ja koko höskä menee tuonne keskikorkkiin niin sanotusti. Tässä tankissahan on useampi korkki, eli meillä on täällä korkki, kiinnitysjutut tulee mukana. Sinne on laitettu pienet vanerikorokkeet, koska tuolla on toisessa päässä on sitten toi alhaalla toi talvityhjennys, jos haluaa sen sitä kautta tyhjentää, mutta kyllä se tyhjenee ihan sillä, että tyhjentää sen pumpulla ja sitten ottaa korkin irti ja sen voi vielä vaikka käsipumpulla tai jollakin muulla ottaa isommat sieltä pois ja jättää sen kuivumaan sitten. Sitten yksi ulkopuolinen muutos, mikä nyt laitettiin testiin, oli se, että haettiin piltemästä roiskeläpät tänne ja sitten roiskeläppän asennus tehtiin nyt ihan tämmöisellä. Eli roiskeläppä tulee itsestään tuohon pulttiin. Tai pulteella, läpi pulteella tuohon puukalikkaan kiinni. Ja tää on 4 cm × 4 cm puukalikka, joka on sitten tervattu ja laitettu vähän liimaa ja sitten ruuvattu tuonne pohjaan kiinni. Ja se on ihan järkevästi, tulee heti tästä muovilokarin alta, tulee sitten lokasuoja ja sitten se on liimattu se sauma sieltä. Jos toimii, siihenhän voi laittaa alumiiniprofiilia tilalle tai jotain muuta vastaavaa siihen puukalikkaan, mutta se on sitten seuraavan vuoden juttuja. Tai talven lämminvesivaraa ja siellähän on tuo puukalikka tuolla lattiassa alun perinkin, joka estää jonkun verran hajoamista. Mutta siihen on nyt mietitty ihan alumiinista tai vanerista tai jostakin tämmönen ihan, että rakennettaisiin ihan seinä tähän koko pöntön. Tähän periaatteessa tähän pöntön ja tilan väliin. Ja tänne tulisi myöskin tommonen verkko, mihin saa sitten tavaraa sitten sinne verkon alle. Niin se pysyisi sitten nämä tavarat vähän paremmin sen paikoillaan. Surullisen kuuluisan hoppin etumuovit halkeilee joka koko ajan lisää, joka suunnasta. Täällä nyt on
Ei nyt siihen periaatteessa nyt vielä hirveästi panostettu yhtään mitään. Nää liimat tehtiin semmonen V-muotoinen ura tänne ja sitten vedettiin vurtin polymeeriliima ja tiivisten massa tänne uraan, koska siellä oli alkava halkeamaan ja sitten se olisi lopputulossa ollut se, että sieltä paistaisi hydroksit sitten läpi. Ja samaa tehtiin myös sama juttu tähän näin, että tässä luukun saranan päällä nyt on sitten liima. Se vähän irvisti ja siellä oli tämä vanhaa liimaa. Sama tehtiin myös näihin. Ei nyt ehkä mikään hienoin, mutta ihan toimiva ratkaisu. Täällähän on siis luukun sisäpuolella. Luukun sisäpuolella on tommonen pieni lerpake, mikä menee toisen muoviosan päälle. Ja sit se on tuolla kahdella niitillä kiinni. No kun muovit hakkaa yhteen, niin se tarkoittaa sitä varsinkin, kun se on tämmöistä kovaa muovia, että sehän hajoaa sitten joka tapauksessa ja halkee ja kaikkea muuta. Mutta mulla nyt on muovihitsausvehkeet ja katsotaan sitä sitten talvella, että kuinka paljon ne tätä korjailee. Että äsken suoraan tiedetään, että täältä joudutaan korjaa ja tuolta joudutaan muovihitsaa ja luukku nyt itse sanoi ehje ja täältä nyt on kaikki nämä muovihitsattu jo. Hoppissahan tää kaasupullon kotelon kansi näissä malleissa varsinkin, niin tässähän menee tommonen sahanpurulevy periaatteessa ja sitten siellä menee styroksia vähän sen ja sitten se on se sisätilan levy on suoraan sitten siinä ja se kondensoi jonkun verran vettä molemmin puolin. Tai mun käsittääkseni sääskin on enemmän ongelma sisäpuolella, että se kondensoi vettä siihen, koska sisällä on lämmin ja täällä on ulkona kylmä tai viileä, niin tähän on laitettu tämmönen eristematto ja sitten alumiiniteipillä vielä nämä reunat sitten varmistettu. Maksaa joku 15 € vai mitähän parikymppiä toi mattokaistalle. Se on sitten liimattu tonne takanurkkaan kiinni ja sitten sieltä on vielä käytetty noita ylimääräisiä paloja vielä pois tuolta. Sitten koiran takia laitettiin tää, eli meillä on valitettavasti sen verran fiksu, tai Teppi on sen verran fiksu, että se osaa painaa ovenkahvan alas. Ja kun näissä vaunuissahan on se, että jos ne on lukossa, niin ne on ylhäällä. Ja jos sä painat tästä näin, niin se aukeaa suoraan sitten. Joten no, meillä nyt joskus oli autossa aina silloin, kun oltiin saunassa tai muualla, mutta tää nyt on ehkä tämmönen lisäturva muutenkin. Sitä jouduttiin vähän rälläkällä hiomaan ja muuta, että kun se osui muuten tuohon oven tiivisteeseen ja naarmutti ovea, niin mä joudun rälläkällä sitä hiomaan ja vähän naputtelee tätä karmia sisäänpäin moskalla. Niin sitten se on maalattu nyt miten on, koska tuli pikkasen kiire, niin mutta nyt ei enää osu oveen ja toimii loistavasti. Sisällä huomataan heti, että meillähän on laitettu tää uuden sähköjärjestelmän niin 12 voltin päävirta kytkin on tässä ovella, mikä on ihan loistava muutos tässä, että ei tarvitse mennä katsoa tuonne kaappiin, että onko se 12 volttinen järjestelmä päällä vai ei. Sitten tässähän tehtiin hirveästi, siivottiin tuota kaappia, ylimmäistä johtoa pois, laitettiin sinne eristettä ja kaikkea muuta vastaavaa. Siellähän on Truman toi pakoputken lattialla ja pystyseinässä. Että kaapin seinässä on alumiini lämpöeriste tai semmoinen paloeriste niin sanotusti. Kaikki nämä tavarat, mitä nyt tähän kerrotaan, niin löytyy sitten linkit tuosta kuvauksesta. Mutta siitä haluttiin nyt sitten vielä, että toi kaapin trumatiikin takaosa pystyy hengittämään, niin siihen laitettiin tämmöinen alumiininen tuuletusritilä. No, vaunussahan yllättävän kaikki nämä on sitten vanhanomista tekeleitä nämä tämmöiset teippaukset tai vinyylit, että me ei tehty mitään tämmöisiä täällä näin, vaan me tehtiin sitten tässä tämmöinen perusjärjestelmä, eli meillä on tämä käyttöpaneeli on uusittu, tai tämmöinen niin sanotusti viihdekeskuspaneeli on uusittu tähän. Vanhassahan se oli tätä samaa puukuviota, ja sitten siellä oli semmoinen helkutin iso puukalikka tuolla alla, tai sahanpurulevyä, että tämä radio ei kaatunut tuonne sisälle tuonne. Eli siellä on tuommoinen ihan normaali lokero tuolla taustalla. Tähän tehtiin vanerin pala,
mikä maalattiin mustaksi, sitten laitettiin musta vinyli tähän päälle vielä. Ja tähän lisättiin sitten tupakasytyttimet plus sitten vähän siistimpi tämmöinen kytkin, millä saa radion päälle ja pois. Eli tänne tulee koko ajan virrat ja sulakkeet löytyy sitten tuolta akun vierestä tai akun päältä melkeinpä. Eli näihin tulee koko ajan 12 volttia ja sitten radio saadaan tästä napista päälle ja pois sieltä virrat. Ja se on ruuvattu ihan tänne pystyväliseiniin niin sanotusti. Vähän siistimpi ja niin poispäin. Ja sitten suurimmat muutokset, mitä meillä on, tuli LED-valot tänne tausta nurkkiin. Eli siellä on LEDit. Tästä otettiin 3 poltinta pois tästä keskeltä ja jätettiin nämä 3 LED-poltinta tuohon päälle. On ihan riittävä valaistus kyllä siihen. Ja jos se ei riitä, niin täältä saadaan sitten just näitä LED-valonauhoja tai valonauhoja plus sitten uputettua spottivaloa ja kaikkea muuta täältä mahdollista. Kankaat päällystettiin hallilla, kun oli mahdollisuus siihen. Tehtiin teksti, tai siis tekstiilikyllästä tai tämmöinen pinnoiteaine laitettiin tuohon, joten pysyy koiran kanssa ehkä vähän paremmin puhtaana. Ja tähän tehtiin tämmöinen vaahtovoin pala, että saadaan aina kammettua tämä pöytä tänne väliin. Ja se pysyy siinä kuljetuksen ajan tosi hyvin siinä. Sitten naulakon yläpuolella meillä on tämmöinen ainoastaan testikäytössä ollut tämä USB-rasia, mikä tuli tähän, tämä USB-liitin, mikä menee tuonne 12 voltin järjestelmään, niin ei toimi. Eli se on alunperinkin ollut todennäköisesti rikki, mutta nettitikku toimii loistavasti. Tästä puuttuu tätä takakansi vielä, mutta tämmöinen 4G Wi-Fi-modeemi toimi tosi loistavasti. Saatiin hyvät nopeudet siihen ja se on tuommoisella adapterikaapelilla kytketty sitten tuolta, on tehty läpi reikä siihen ja siinä on adapterikaapeli. Ja adapterikaapelihan on kytketty sitä varten, että sitten tulee tuolta johtokourua alaspäin ja sitten menee tuolla vähän löysää ja sitten se menee tänne antennimastoon tai antenniputkeen. Eli tuolla antenniputken päässä on Triaxin 5G ja 4G-antenni. Eli sieltä tulee yksi johto ja sitä ei ole kyllä tarvinnut nostaa vielä, mutta todennäköisesti tarvii jossakin vaiheessa nostaa ja meillä tulee se Android TV niin sanotusti, niin sitä pystytään sitten käyttämään. Voi olla, että ehkä jossakin vaiheessa puretaan toi antennihässäkkä pois, että antoi antenni vahvistin tai virtalähettöstä pois ja UFO-katolta pois ja jätetään nämä sisäpiuhat vaan tänne. Se on, aiskaan tuo Finlux ei näy, niin sitä etittiin Helvetinjärvellä, se näkyy. Ja sitten Isojärven kansallispuiston parkkipaikalla ei näkynyt. Ja sitten sitä uudelleen asennettiin, etittiin kanavia ja kaikkea muuta vastaavaa eikä näy. Joten mennään sitten ihan netti-TVn puolelle. Täältä tulee nyt sitten myöskin läpi, samassa antennin läpiviennissä, kun antenni siirrettiin tänne, samaan läpivientiin tulee paneelin kaapelit. Paneelin kaapeleistahan nyt siinä on sulake välissä, saadaan katkaistua paneelin tulo. Sitten se menee tänne Renault Roveri 20-amperisen säätimeen täällä. Ja siihen on tehty tämmöinen vaneri taustalevy, missä on sitten liima välissä ja sitten se on ruuvattu tänne näin. Koska tämä painaa jonkun verran, plus että halutaan sitten säästää niin sanotusti seinää vähän, että siihen ei tehdä ihan hirveästi reikiä, niin silloin voidaan tuohon taustalevyyn tehdä tarvittavat reijät, just niin kuin sulakkeet kytkee ja tämä itse säädin tästä. Säätimestä lähtee sitten lämpötilaanturi tuonne akulle asti ja sitten isoin päivitys tässä nyt oli se, että se jännitteen muuntin poistettiin kokonaan tästä välistä ja täällä on nyt sulaketaulu siinä tilalla ja johdot nyt menee miten menee, ne nyt on. No, niitä nyt ei täällä kuin hirveästi kukaan näe ja ne toimii. Isoin päivitys on se, että meillä on 16,4 mm kaapelit tulee akulta suoraan tänne kytkentäpultin alle. Tai kytkentäpulttiin. Ja kytkentäpulttiin on sitten kytketty tämä audiovelotaussäädin. Ja sitten sulaketaulu. Ja sitten plussa menee sitten työtysti tuolta tuonne alas ja sitten menee päävirtakatkaisimen kautta, tulee tänne sulaketaululle. Eli kaikki, mitkä on sulaketaulussa, niin on päävirtakatkaisimen takana. Ja sitten hän on kytketty toi Victronin 17 amperin maasähkölaturi, mikä on laitettu litiumtilaa.
Eli se lataa sitten, kun heti kun maasähkö kytketään, niin heti ruvetaan lataamaan. Tähän tehtiin vielä semmoinen pieni päivitys, mitä ehkä ei olisi tarvinnut tai en tiedä, mutta kun tämä laturi käy suhteellisen lämpöisenä, niin haluttiin nostaa sitä pikkasen tästä aluslevystä tai tästä hyllylevystä irti, että se ei nyt varsinkaan lämpene tuolta taustalta liikaa. Onhan tässä jäähdytysrivat tässä, mutta haluttiin kuitenkin varmistaa, niin sinne tehtiin tämmöinen molempiin päihin tämmöinen vanerinpala tänne jalkojen alle, niin se nousee tältä sen verran, että sinne mahtuu sormet väliin. Ja siitä lyhennettiin kaapeleita ja kytkettiin ne sitten suoraan tänne kytkentäpultteihin taas. Ja kaikki kytkentäpultteihin periaatteessa nämä pienemmät kaapelit, vaikka 64 mm kaapelit, on ihan kolvattu ja laitettu kutistesukat noihin liittimien päälle, joten siellä ei sitten pitäisi olla mitään semmoista, että lähtisi johtoja irti tai muuta vastaavaa. Samalla myös uusittiin tuo Truman pakoputken suojaputki, eli tämän pahviputken sisällähän menee se alumiininen tai joku rosterinen tai joku vastaava pakoputki. Ja tämä vanha putki oli, tämä suojaputki oli ihan hapero ja kastunut ja jotakin muuta vastaavaa. Niin sen takia se uusittiin myös nyt tässä samalla remontin yhteydessä. Sähkökaappi on ihan muuten toiminut tosi hyvin. Esimerkiksi nytkin huomata, että siellä nyt ei periaatteessa sieltä tulee paneelilta sähköä 36,3 volttia, 0,02 ampeeria, akku on 100%, akku on 14,3 volttia ja 1 amperitunti ja 0 amperituntia käyttö. Ja vaunussa on tuolla akulla on nyt sitten niin kuin 11 astetta lämmintä. Ja jos nyt nopeasti katsotaan tästä nyt ulos, niin no, kyllä se aurinko sieltä pilven takaa ehkä vähän pilkistää, mutta tämä ei ole silleen, että tarvitsisi olla hirveän. Tuossa oli jossakin Isojärven kansallispuiston parkkipaikalla, aurinko oli aika alhaalla ja kello oli joku 7, niin silloin vieläkin toi näytti toi Renokin säädin, että sieltä tulee vieläkin sähköä paneelista. Mutta toi on half-cutti paneeli, joten se voi vaikuttaa myös siihen. Mä en ole ihan hirveän tuttu noiden half-cutti paneeleiden kanssa, että se on aika uusi juttu mulle. Mulle se half-cutti, että onko se sitten vaan oikeasti noin paljon parempi kuin ne vanhat paneelit, niin sanotusti. Tänne tulee sitten jossakin vaiheessa todennäköisesti jonkinlainen tanko. Ajatuksena on se, että tänne tulisi se niin kuin tanko, mikä on sitten mahdollisimman lähellä tätä kattoa, että siihen saa vaan henkarin. Et jos sitä mahtuu henkarin läpi, niin se riittää. Ja silloin se ei osu ehkä päähän ja muuta. Täällähän on ollut joku tanko, mutta on ollut aika matalalla, että on saanut kyyristellä sitten ennen kuin pääsee tuonne pöntölle sitten, että varsinkin yöllä, jos tulee hätä, niin voi olla, että osuu päähän, kolisee pää sitten jonkun verran. Ja siellä on toi vaihdettu toi Truman hattu siitä litteähattusesta mallista tuommoiseen kupuhattuseen tai sieni malliseen hattuun, koska se tasaisella hatulla varustettu jostakin syystä päästää vettä kaikissa vehkeissä aina sisälle, niin päätettiin sitten, että vaihdetaan se tuommoiseen sienimalliseen. Soliferissahan se tasahattunen malli on periaatteessa liesituulettimessa ainakin käytössä. Ja meillä äsken oli liesituulettimen sisällä tai siellä muovikaukalossa oli aika paljon ollut vettä ja kuivunut ja hapettanut sitä putkea. Ja tässä oli myös päässyt vettä tuohon Truman pakoputken suojaputkeen. Niin vaihdettiin nyt sitten tuohon sienimalliseen, koska tuulen mukana se vesi kuitenkin tulee sitten aika vaakatasossakin. Paneeli asennettiin ihan asennussarjalle, mikä tulee, tai ostettiin paneelin mukana. Ja näissä kulmakiinnikkeissä on yksi ruuvi aina varmistamassa sitä. Ja sitten paneeli ja kiinnikkeen välissä on vurtin liimaa, ja se on muutenkin vurtin liimalla liimattu. Paneelin asentaminen on yllättävän helppoa ainakin kahdestaan, että nostetaan paneeli ensin tonne ja merkataan sitten, tai laitetaan nuo kulmakiinnikkeet ainakin tonne alle. Tai se paneelin alle ja katsotaan, että se paneeli on suorassa ja merkataan ne kiinnikkeiden paikat, jolloin se paneeli voidaan nostaa pois siitä ja liimata ne kiinnikkeet sinne kiinni ja antaa niiden kuivua ja sitten vasta nostaa paneeli sinne. Ja tässä meillä on tämä Triaxin antenni suoraan ja UFO on tuossa katossa kiinteästi kiinni.
Sitten lähdetään katsoa ihan tää niin sanotusti, no ei se nyt ehkä kallein. Tää oli joku 350 € toimitettuna tarjouksessa. Eli meillä on täällä Renaultin 100 amperitunnin litium-akku, johon tulee sitten nämä kaikki kaapelit. Ja täällä näkyykin merkattuna sulakkeet. TS tarkoittaa tupakansytytintä. Ja sitten siellä on toiset sulakkeet siellä, missä on radio. Täällä lähtee 16,4 mm kaapelit sitten menemään tuonne sähkökeskukseen tai sähkökaappiin niin sanotusti. Niin täällä on 60 amperituntinen automaattisulake välissä vielä, mistä saadaan sitten tarvittaessa myöskin katkaistua akku järjestelmästä irti. Jos on jotain ongelmia tai muuta vastaavaa, mitä etsitään tai jotain vastaavaa, niin voidaan kytkeä akku irti ja jatkaa sitä etsimistä sen mukaisesti. Sitten niin kuin tuossa aikaisemmassa videossa käsiteltiin just näitä verhoja ja kaikkia muuta vastaavaa läpi ja niin kuin näitä, niin sitten niin kuin puhutaan nyt sitten tämmöisistä teknisistä asioista ehkä enemmän. No nämä nyt ehkä on jokaiselle ihan niin kuin vaunun omistajalle tai auton omistajalle tai ostajalle tai projektirakentajalle tai sitten niin kuin enemmänkin semmoiselle myöskin semmoiselle, mitkä oikeasti rakentaa ja haluaa tehdä priimaa. Ulkopuolisissa ruuveissa muissa vastaavissa on aika paljon vaihtoehtoja niin kuin vaunukohtaisesti tai merkkikohtaisesti eroja. Soliferissahan on paljon listoja, ruuveja ja muuta vastaavaa, mitkä alkuperäisesti ruostuvia, todennäköisesti sinkittyjä ruuvia käytetty, koska ne listan ruuvit saattaa myöskin katkella sinne vaunuun sisään tai autoon sisään, kun sä irrotat listoja. Siihen kannattaa käyttää Wurtilta, esimerkiksi löytyy, mä nyt laitan kaiken noita linkkejä noihin ruuveihin, mitä me ollaan käytetty, mutta löytyy ihan hapon kestäviä ruuveja tilalle ja oikeilla mitoilla. No tässä esimerkiksi on semmoinen, että nyt kun meillä on jonkun verran näitä tämmöisiä ruuveja, mitkä on hapon kestäviä, ja halutaan esimerkiksi se, että kun se reagoi kuskin alumiinin kanssa, jos jotakin reaktiota on, no kyllähän tosiaan sähkösinkittykin ruuvi reagoi ja ruostuu puhki, mutta hapon kestävä taas ei ruostu puhki. Niin tervaspray tai joku vastaava, valkovaseliini, kuiva voiteluaine, joku mikä tekee semmoisen järkevän kalvon siihen ruuviin, niin se on yllättävän helppo keino, kun te käytätte kaikki mahdolliset tämmöiset valojen ruuvit, kupujen ruuvit ulkopuolelta irti, laitatte sinne vaikka tervaspreitä tai just sitten kuivavoiteluainetta tai jotain vastaavaa, mikä jättää sitten semmoisen kalvon siihen ruuviin ja sitten ruuvaatte sen takaisin. Niin se ehkäisee aika paljon ongelmia sitten tulevaisuudessa, että ne ruuvit ei lähde irti. Sitten toinen aine on, piti katsoa, että onko kaikki Wurtia, mutta ei olekaan. Wurtti voisi kyllä sponsata kohta. Sitten on tämmöinen, mitä käytän autossa ja nykyään vaunussa, on tämmöinen kuminhoitoaine Wurtilta. Ei sisällä silikoonia. Eli tässä nyt sitten päästään eroon periaatteessa. Tässä nyt on, että palautteiden niin alkuperäisen värin ja kimmoisuuden pidentää kumioisen ikää ja estää tiivistelijän jäätymisen. No, tiivistelijän jäätyminen nyt ei ehkä vaunussa, varsinkin jos se ei talvella ole käytössä, niin on mikä ongelma. Mutta se pääsääntöinen ongelma on periaatteessa noissa tiivisteiden kestävyydessä ja just se, että se on kannattaa pitää mahdollisimman kimmoisena, varsinkin ikkunatiiviste tämmöinen. Silikooni taas on sitten vähän huono siinä ikkunatiivisteessä, koska sitten se on kontaktissa sen ikkunan kanssa. Ja sitten kun se on ikkunan taas sitten auringossa, niin se sitten se silikooni siellä välissä ei ehkä ole paras vaihtoehto. Niin tämmöinen Wurtin kuminhoitoaine on tosi, maksaa parikymppiä, mutta on kyllä riittävä pullokin sen puoleen. Sitten päästään siihen kaikkia kutkuttavaan aiheeseen. Vanha koulukunta on putuilimiehiä niin sanotusti. Jokainen nyt haukkaa happea. Jos vedätte herneen nenään, niin vetäkää happea sitten suun kautta. Mutta meillä ainakin mikään vaunun liimaus ei tehdä putuililla. Vaan me käytetään Wurtilta polymeeriliimaa ja tiivistemassaa. Tätä käytettiin Soliferin listoissa, kun ne käytettiin irti. Sieltä rapsutettiin kaikki putuulit pois. Ja sitten vedettiin tätä Wurtin polymeeriliimaa ja tiivistemassaa. Tätä saa ruskeana, valkoisena, värittömänä, mustana.
ja kaikkena. Meillä on paneelin kiinnikkeet liimattu tällä, meillä on UFO liimattu tällä, siinä on yksi ruuvi vaan varmistamassa. Tämä on periaatteessa sikaflexin ja silikoonin välimaastoa. Tämä on yllättävän joustavaa tavaraa, mutta tässä on yksi hyvä puoli. Tämä kestää UV-säteilyä, mutta tämä kestää myöskin päälle maalausta, tämä kestää myöskin merivettä, tämä kestää myöskin suolaa ja muuta vastaavaa. Eli tämä on aika kovaa kamaa. Jokuhan nyt sanoo sitten, että juu, kun putyli on semmoista, että kun sen saa sitten vielä irti. No jos sanotaan nyt näin, että esimerkiksi vaikka Soliferissa, kun liimataan putyylillä ulkopuolisia listoja kiinni tai muuta vastaavaa. Mikä todennäköisyys on se, että sä haluat sen irti muuta kuin vaihtaaksesi putyylit sinne väliin? Jos sä laitat sen vurtin liimalla kunnolla kiinni ja teet sille siistit saumat siitä, niin eihän sun tarvitse koskaan sitä ottaa irti. Plus, että sen saa kuitenkin mattopuukolla irti, tai sen saa myöskin siimaleikkurilla irti. Tai sen saa myöskin sillä, että otat vaan kaksi puukapulaa, laitat vahvaa siimaa ja vedät sen sieltä listan ali, niin sä saat sen irti. Ei se ole mikään, että se on hitsattu siihen kiinni. Ja en mä näe sitä järkevästi se, että jos meillä on niin kuin aikoja sitten kestetty, tai siis mä käytän veneissä, on käyttänyt tätä samaa tavaraa, mutta kun jos meillä on vedenpitäviä veneitä, missä vesi pysyy ulkopuolella, semmoisista paikoista, missä sitä vettä ei haluta sisälle, ja siellä käytetään tätä liimaa, niin miten meillä ei ole vieläkään keksitty niin kuin vedenpitäviä asuntoautoja tai vaunuja? Putyyli on sinänsä huono, koska se UV-säteily ja se aurinko porottaa sen näkyvän putyylin tosi semmoiseksi kovaksi. Eli se kuivuu tosi paljon, ja sitten kun sä ajat tuolla, niin siihen tarttuu kaikki hiekka, siitepöly, muu vastaava, ja sitten kun sä ajat tarpeeksi pitkään ja sä vaan peset sitä vaunua ja sä rupet vaikka harjapesulla peset sen vaunus, niin se putyyli on ihan mureeta, se lähtee sen pesun mukana. Tai sitten se lähtee jopa sillä, että sä osut siihen vaan käsillä tai harjalla tai ihan mitä vaan, niin se putyyli murenee, jolloin sä paljastat lisää putyyliä sieltä ja se tarkoittaa sitä, että sun pitää taas parin kolmen vuoden välein mahdollisesti joku tietyt kohdat uusia se putyyli sinne koko ajan. Se on vähän niin kuin mun mielestä, kun ostaisi puuveneen, niin sun pitää sieltä tervailla sitten, niin sitten samassa, että asuntovaunussa tai autossa, niin sun pitää sitten vaihdella säännöllisesti putyyleitä tiettyihin paikkoihin. Kun päästään vaan helpommalla, että tekee kunnolla kerralla, ja jos sun nyt joku etukulman liimaa tällä kiinni, ja sun pitää joskus vaihtaa sinne liimat kolarin takia tai jotain muuta vastaavaa, niin kyllähän sulla on joka tapauksessa iso työmaa edessäsi. Eihän sille voi mitään. Mutta vuodutin polymeeri, liima ja tiivistemassa. Tätä on pari erilaista, mutta kannattaa siis niin kuin varmistaa se, että se on just sitä UV-ta kestävää ja merivettä kestävää ja päälle maalattavaa versiota. Mun mielestä se on kaikki tällä etiketillä, mutta tätä meillä on ollut käytössä ja tämä on liimaa. Siis tällä pystytään liimaamaan. Esimerkiksi paneelikiinnikkeet tämmöiset tuet, niin ne on vaan liimattu tällä. Ne pysyy sieltä, vaikka sä hakkaisit moskalla, niin ne pysyy tuolla katossa. Sä voit hakata lekalla, niin ne hajoaa ne kiinnikkeet, mutta kun ne pysyy siellä. Putyyli on vähän niin kuin purukumia periaatteessa, että se vaan venyy ja paukkuu. Se ei periaatteessa liimaa sitä. Mutta kun tääkin on siis niin semmoista joustavaa, että tää on ihan helposti, voi tuolla vetää hiekkatiellä ja muualla, ja tää joustaa, ei tää niin kuin riko paikkoja. Se on kuitenkin niin kuin kehitys kehittyy ja kaikkia aineita kehittyy ja ei varmaan ole ehkä ollutkaan 10 vuotta sitten tuommoisia niin kuin järkeviä liimoja tai muita vastaavia ratkaisuja. Mutta sitten, nyt kun tuossa puhuttiin tuosta pesusta, niin ehkä semmoinen kannattaa pitää mielessä sitten, että vaikka teillä olisi kuinka likainen vaunu, niin älkää menkö pesemään noita ikkunoita millään kovilla liuottimilla tai muilla vastaavilla. Tässä en muista, onkohan mulla tallessa sitä linkkiä, mutta yksi saksalainen heppu teki aika hyvän testin. Se pesi siis näitä vanhoja purettuja ikkunoita samasta vaunusta, samasta puolelta, että se oli niinku aika yhtenäinen vertailukohta. Mutta se pesi niinku toista kovilla liuottimilla ja toista ihan niinku, jollakin karavaanarisamppoolla. Eli se periaatteessa jätti sen esipesun tai sen liuotinpesun jätti tuohon ikkunan alalaitaan asti, niin kuin kyljet.
ja sitten tai demonstroi semmoista tapausta ja sitten toista sillä, että koko vaunu pestäisi liuottimella. Niin se oli aika haperoa se lasi tai tuo ikkuna siinä kohtaa, kun sitä on tarpeeksi pesty liuottimella. Niin se halkeilee, se tulee aika semmoiseksi, haperoksi. Eli olkaa varovaisia noiden ikkunoiden suhteen varsinkin. Ja vaikka kuinka tekisi mieli harjata sitä jollakin pehmeällä harjalla tai muuta vastaavaa, niin älkää harjatko niitä. Eli käyttäkää vaahdotinta tai jotakin vaahtosampoita mieluummin noissa ikkunoissa, kun se, että te lähtisitte harjaamaan niitä. Painepesuri kyllä ihan niin kuin riittää noihin. Ja siihen saa sitten pinnotetta ja muuta. Starbrightiltahan on se ikkunoiden kirkaste, joita kannattaa kyllä laittaa siihen vaikka vuosittain sitten, jos ei muuta, niin kerran vuodessa käyttää sitä. Se on ihan turvallinen noihin ikkunoihin ja pitää sen paljon puhtaampana. Tähän vaunu on siis periaatteessa pinnotettu täysin. Katto ja etuosa on pinnotettu pilteemään semmoisella 30 pikkuputelilla pinnoteaineella. Ja sitten toi kyljet on sitten vahattu ja sitten siihen on laitettu vielä TFC-pinnote siihen pahan päälle. Että tässä niinku vähän vielä haetaan sitä, mikä on toimivin. Mutta toi pilteämän pinnote äsken toimii, mutta se on vaan aika tuskallinen levittää. Että se levitetään ja sitten se vaan pyyhitään ylimääräinen pois sitten mikrokuituliinalla ja annetaan olla vuorokaus. Mutta sitä menee aika paljon tämmöiseen vaunuun, että jos me saatiin sillä katto tai katon näkyvät osat ja etuosa periaatteessa putsattu ainoastaan tai pinnotettu ainoastaan, niin tähän menisi ehkä 4 pulloa lisää, eli sitten se olisi joku 5 kaiken kaikkiaan. Se olisi 150 euroa. Mutta en tiedä. Jos haluatte nähdä lisää videota, erilaisia videota eri kohdista tai muuta vastaavaa, niin tai on kysymyksiä, niin laittakaa kommenttia alas, me vastaan kyllä kysymyksiin. Ja jos teillä on jotakin askarruttavia kysymyksiä, mitä haluatte videon muodossa nähdä, niin niitäkin saa ehdottaa. Sitä kyllä me kyllä tässä nyt pyöritään tässä vaunulla ja ollaan reissussa ja muuta, niin saadaan kyllä tehtyä.